30 vuotta sitten kehitimme Toshiballa inverterin ilmastointilaitteisiin. Mitä he tekevät teepaita päällä? Mistä Toshiballa puhutaan? Miksi jääkuutioita ja Rubikin kuutio? Mitä he ajattelevat? Mitä he kehittelevät? Mennään vielä hieman lisää taaksepäin, siihen mitä tapahtui muutama päivä ennen tätä palaveria. Vuoden 1973 öljykriisin jälkeen nyt on puhjennut uusi kriisi. Energiakriisi on taas käsillä. Tämä tulee olemaan toistuva ilmiö. Täytyy tehdä tehokkaampia laitteita. Saavuttaaksemme tehokkuustavoitteen jouduimme vastaamaan moniin teknisiin ja suunnitteluun liittyviin haasteisiin, jotka merkitsivät kuukausia myöhemmin todellista läpimurtoa. Tie oli pitkä. Kompressorimme rikkoutuivat. Emme onnistuneet saamaan öljyllä tarvittavaa voitelua hitaissa nopeuksissa. Ja suurissa nopeuksissa ääntä lähti kuin nousuun kiihdyttävästä lentokoneesta. Toisaalla ilmeni koko- ja paino-ongelmia. Laitteiden koko moninkertaistui. Kaikki tämä olosuhteissa, joissa oli säästettävä energiaa ja jäähdytyslaitteet oli kytketty pois päältä, jotta kaikki sähkö saatiin ohjatua kehittelyyksikön käytöön. Kuumuus oli tukahdutavaa ja työskentelimme joskus jopa melkein ilman vaatteita. Kaikkien yrityksen, käyttäjien ja ympäristön eduksi ja yhteisen tavoitteen saavutamiseksi voimansa yhdistäneiden työntekijöiden panoksella onnistuimme lopulta. Saatoimme kehittelytyön lopuun. Olimme kehittäneet inverterin. Ja sen jälkeen kaikki muuttuisi. Ilmastointilaitteet saavuttaisivat ilmastointitavoitteensa nopeammin. Ja ne pystyisivät säilyttämään sen hiljaisesti ja tehokkaasti. Kyseessä oli ympyrän neliöiminen. Energian säästö yhdistettynä suurempaan mukavuuteen. Toshiba. Kehitimme inverterin.